Ja me aloitetaan nyt tämmöisellä uudemmalla kabelilaululla. Se on Abranis-nimisen artistin Nekaraju, joka tarkoittaa minä ja mieleni. Ja mä laulan kaiken kabylin kielellä. Se on ikivanha kieli. Se on Pohjois-Afrikan vanhimpia kieliä. Ja nykyään edelleen sillä on noin 7 miljoonaa puhujaa maailmassa. Ja Nekaraju on siis, se kertoo siitä, kuinka mun mieli häiritsee mua. Mä oon niin hämmentynyt ja mulla on kauhea ikävä. Ja sitten tää ihminen, joka laulaa, että mä oon niin rauhaton, se pyytää Jumalalta rauhaa. Oi Rabbi, anna rauha mun levottomaan mieleen. Okei, mennään.
Kiitos, kiitos, kiitos. Tanmir.